Nyt vieressäni istuu Pentti Rönkkö, mutta kuka on Pentti Rönkkö? No, Pentti Rönkkö on keravalainen perheenisä, 4 aikuisen lapsen isä ja kotona on vaimo ja lagottokoira Kamu. Ja kaupunginvaltuutettu Keravan valtuustossa ja auto- ja liikennetoimittaja Iltapäivälehdessä ja tällä hetkellä myös kansanedustaja ehdokas. Ihan menossa eduskuntaan, jos vain äänestäjät sen sallivat. Miten on, Pentti, kun ja jos sinut nyt valitaan eduskuntaan, niin minkälaisia ovat ne asiat, joita itse koet tärkeänä ja mitä asioita haluat itse olla ajamassa eduskunnassa? No, talous on se, mitä niin kuin eduskunnassa kansanedustajat joutuu ensisijaisesti pohtimaan. Ja yksi avain on siihen mun mielestäni tuo pienten ja keskisuurten yritysten tukeminen. Eli yksi sellainen siellä vielä, niin kun mennään zoomataan lähemmäksi, on tämä sellaiset yritykset, jotka palkkaa ensimmäisen työntekijän, niin se pitäisi ehdottomasti helpottaa sitä byrokratiaa ja sitä mahdollisuutta siihen, koska nämä pienet yritykset, pienet ja keskisuuret yritykset, jotka palkkaa ihmisiä, ne tekee työtä Suomessa, ne jättää rahansa ja veronsa Suomeen, ja heidän työntekijänsä jättää rahaa Suomeen, ne on sellaisia, jotka pitää Suomea pystyssä. Eli ehdottomasti niin olisin ajamassa heidän asiaansa tässä. Ja sitten toinen tärkeä asia tietysti liittyy hieman tämän talouteen kanssa on tämä autoverotus. Ylipäätään autojen liikenteen verotuksen suoraviivastaminen on tärkeä. Ja ehdottomasti niin haluan ajaa sitä, että autoveroa saadaan alemmaksi, jotta Suomeen saadaan turvallisempi ja vähäpäästöisempiä autoja ihmisille. Ja perhepolitiikkaan, niin siinä mun mielestä niin on tärkeää, että aletaan ymmärtämään ja kunnioittamaan tätä ydinperhettä. Siitä muodostuu tämän suomalaisen yhteiskunnan ydin. Perhe, jossa on mies, siellä on nainen, ja se muodostaa sitten niin kuin yhteisen perheen lasten kanssa. Ja on tärkeää, että lapsilla on oikeus isään ja äitiin, ja semmoinen turvalliseen perheympäristöön. Ja tässä tullaan sitten arvokysymykseen, että ehdottomasti niin mä näen, että kristilliset arvot, kristillinen perhemääritelmä on niin kuin avain siihen, että tämä yhteiskunta pysyy ehjänä ja perhe pysyy ehjänä.